Hello Ray, Nickets täällä taas. Tervetuloa seuraamaan uutta videota. Ja tässä videossa me kasataan pelikonetta taas pitkästä aikaa. Ja näitä videoitahan mulla ei ole hetkeen tullutkaan. Aloitetaan. Tosiaan, kun mä nyt kuvaan, niin mä en ihan tarkkaa budjettia vielä laskenut, mutta ne sitten näkyy teille tässä ihan tarkemmin. Ja lähdetään ihan vaan kasaamaan tätä itse konetta. Päästään aloittamaan emolevyn kasaushommilla. Emolevynä löytyy vanhaan tuttuun tapaan taas AM4. Parempaa ei oikeastaan saada. Nämä AM4-emot tässä hintaluokassa. Niissä on vaan hintalaatuisuuden niin kohillaan ja niissä on vaan niin tykit prossut, että saadaan hintalaatuisuuden kohillaan, niin AM4 on taas se, mihin ollaan päädytty. Täältä perus 100 piuhat. Tässä on emolevy. Meidän prosessoriksi on valikoitunut AMD Ryzen 5600X. Tää on treipakat, eli tässä ei jäähdytintä tule. CPU paikalle. Viipu alas. Sitten esitellään vähän muita komponentteja. SSD:nä on PNY SC900, perus 500 giganen. Sitten kontroversaali ajatus tähän koneeseen. Yksi 16 gigainen G-Skillin muistikampa. Miksi yksi kappale? Se on helppo päivittää tulevaisuudessa 32 gigaan. Niin pieni se ero, muutamia prosentteja. Tehoerossa 32 gigaa on kuitenkin se tulevaisuuden standardi. Ja tää on vähän halvempi kuin se Dual Channel-paketti. Asennellaan tää tänne paikalleen. Tässähän meillä alkaa olla emolevy valmis, mutta seuraavaksi esitellään meidän jäähy. Thermalright Assassin X Refined SE-RGB. Noniin, täällä on kyseinen jäähydytin. Sitten ei muuta kuin jäähyn kasaukseen. Yksi, kaksi. Olette päässyt tänne asti. Kertokaa tonne kommentteihin, kiinnostaisiko teitä nähdä tietokoneen kasauksesta opetusvideo, suomenkielinen nykystandardien mukainen. Tutso RGB joku. TRS 2 500-wattinen virtalähde. Ja näin emolevy on paikalla. Sitten näytön ohjain koneen graafiset aivot. RTX 3060. Ja tämä on koneen ainut käytetty osa. Tämä maksoi 160 € postitettuna huutonetistä. No niin, ja kone on valmis. Ja nyt meikä laittelee tänne nämä cable management kuntoon ja pääsen täältä B-rollin pariin ja sitten mennään testaamaan tää peleissä. No niin, eli Fortnite-testi performance-modella View Distance Epic muuten low-asetuksilla. Tähän nyt on laitettu näkyvään 2 eri FPS tämmöstä näkymää, koska nämä FPS vaihtelee riippuen siitä, että käytetäänkö me mitä. Niin tässä on nyt tää pelin oma zoomattuna ja sitten tämä Afterburnerin FPS-valikko. Ja semmoset 250 FPS näytti noilla. Nostetaan nyt asetukset highlle ja katsotaan miten pyörii sitten näillä. Ja FPS-hän kun nostettiin niin vähän laski. FPS laski ehkä semmoseen alle 200, se vähän niinku riippuu. Eli nyt tää niinku näyttäisi pyörivän esimerkiksi about 200, mutta koko ajan on yli 165 ollut nyt näissä testeissä, mutta niinku 200 ja 170 aika väliin aika lailla hyvin pyörinyt. Se vähän riippuu tilanteesta, mutta kyllä tätä voisi 240 Hz näytöllä pelaa. Mäkin nämä testit pelasin ja ihan voittohan sieltä kans tulla tupsahti, vaikka FPS ei koko ajan stabiilit ollutkaan.
Ja sitten CS:n parin aloitetaan pelaamalla Mirage kaikilla täysillä asetuksilla. Ja FPS pyörii siinä about 200 paikkeilla, mutta sitten ne kans droppailee aika paljon siihen 105-60 ja varsinkin silloin kun heitetään tuota kamaa, niin FPS laskee jopa 100. Ja kuten Fortnite-testissäkin, tässä nyt on nämä CS:n omat FPS-mittaukset ja Afterburnerin FPS-mittaus. Ja sitten kaikki asetukset alhaalla ja FPS on siinä 250 ja 400 välillä tässä Miragessa, eli todella hyvin pyörii low-asetuksilla Mirage, eli sanottaisiko keskiarvoksi joku vaikka 300, eli koko ajan on ollut yli 250 FPS tässä Miragessa. Pois lukien silloin kun heitetään kamaa, niin silti FPS laskee. Mä en tiedä onko tässä nyt joku CS2 ongelma, kun nämä FPS tällä lailla muuttuu, mutta esimerkiksi Mirage-mäppi pyörii noin 300 FPS, mutta seuraavaksi katsotaan miten pyörii Train-mäppi, koska sehän on tietysti pelin huonoiten optimoitu mäppi, niin pyöriikö siinä sitten niin kuin ja samat asetukset Trainissä, ja FPS näyttää olevan aika matala, tänään niin kuin 160 ja 200 välillä aika lailla pyörii. Ja katsotaan näitä CS:n omia FPS-tuloksia, niin ne on ihan erilaiset, mitä näyttäisi olevan tässä tää Afterburnerin, mut joo, elikkäs Mirage pyörii yli 300 FPS, mut sitten Traini pyörii niinku 150 ja 200 väliin. Sitten otetaan mulle ihan uusi tuttavuus Marvel Rivals. Ja aloitetaan ihan näillä pelisuosittelemalla asetuksilla, eli DLSS päällä ja sitten muuten medium low. Ja näyttäisi pyörivän semi-heikosti. Tässä on tosi paljon tapahtuu, niin 60 fps about erallaan, mutta sitten joissain tilanteissa sitten jopa yli 100, niin todella paljon niinku muutosta tässä FPS. Nytkin ollaan 140, mutta äsken kun tuossa taas tapahtui paljon, niin FPS droppas jopa 50. Ja mä en tiedä onko tää jotenkin niinku nytten huonosti optimoitu nämä mun asetukset vai jotain. Nämä on nää pelin suosittelemat ja näillä näyttäisi pyörivän, sanotaan nyt averageksi, että 80, koska se kuitenkin 60 ja sen 140 välillä vaihtelee, eli noin 80 pyörii näillä asetuksilla. Laitetaan nytten low-asetukset ja otetaan DLLS pois kokonaan, eli laitetaan ihan tällä perinteisellä ilman anti-aliasingia, ja FPS nousi noin 20-30, eli noin 100 pyörii low-asetuksilla ilman anti-aliasingia. Varmasti saisi vielä jotenkin optimoitua extra frameja lisää, esimerkiksi käyttämällä tuommoista DLSS eri asetuksilla tai jotain vastaavaa, mutta noin 100 fps pyörii näillä low-asetuksilla tässä pelissä. Eli ihan pelattava, ei välttämättä kaikista kykenevin kone tämän pelin kilpapelaamiseen, mutta kasuaaliin pelailuun tähän hintaluokkaan aika hyvin pyörii. Tääkin on kuitenkin kohtuu uusi ja vaativa peli, niin en ihmettele yhtään. Sitten Warzonein pariin. Ja tässä asetuksina on kaikki highlla tai maksimilla, eli ne mitä tämä peli suosittelee. Frameit näyttäisi pyörivän siihen noin 100 fps, eli yllättävän hyvin siihen nähden, että miten esimerkiksi toi Marvel Rivalsi pyöri noilla low-asetuksilla, niin Warzone pyörii tosiaan näillä high-asetuksilla, mitä tämä peli suositteli, niin noin 100 fps. Valitettavasti enempää pelejä tällä ei päästy testaamaan ajan puutteen vuoksi tämän koneen kanssa. Elikkäs tämä kone lähtee nyt multa pois, mutta tämän verran me kerättiin tätä konetta testaamaan ja kyllähän tää on hintaansa ihan kykenevä kone. No niin, ja nytten katsotaan tää kaikki koneen
osat ja hinnat yhteensä. Täältä multa löytyy laskentataulukko, mistä löytyy joka ikinen osa ja mistä ne on hommattu. Ja kuten nähdään, täällä on ainoastaan yksi käytetty osa. Ja se on näytönohjain, ja se on ostettu huutoon 160 euron hintaan. Ja yhteensä tämä on maksanut 485 euroa ja 69 senttiä. Todistaa sen, että tämmöisen koneen kuka vaan pystyy tähän hintaan kasaamaan, koska kaikki muut osat on ostettu uutena. Ja tässä näkyy, mistä ne on ostettu, mihin hintaan. Jos te haluatte tällaisen koneen itsellenne kasata tähän hintaan, tässä näkyy, mistä näitä voi ostaa nämä osat. Ja näytönohjelman voitte ostaa vaikka torista tai jotain vastaavaa ihan sieltä, mistä sattuu löytymään tähän samaan hintaluokkaan. Tai vaikka eri näytöohjelmin, paremman tai huonomman tai vastaavan AMDltä. Mutta tässä on nyt tämä koneen. Jos te tämmöisen koneen kasaamista mietitte itsellenne, mä suosittelen, että vaihtakaa tämä SSD, mikä minulla täällä on, niin johonkin M.2 SSD:hen. Minä olen nyt sen saanut tällä SSD:llä, koska minulla näitä oli varastossa. Olin ostanut niitä joskus alennuksesta. Tämä hinta nyt on, mitä tämmönen vastaava maksaa. Ja joo, kiitos kun katsoitte tämän videon. Valitettavasti enempää tästä koneesta ei voida tehdä, koska tämä kone ei minulla enää tosiaan ole. Mutta uutta konevideota on taas tulossa. Mulla on tuossa tulossa vähän pienemmällä budjetilla vielä uutta konevideota. Ja katsotaan, miten semmonen sit pärjää. Kaikille kun katsoitte, nähdään seuraavassa videossa. Moro!